Huomenta ja tervetuloa tähän Isännöintiliiton ja EcoGuard Finlandin yhteiseen webinaariin. Nyt poikkeuksellisesti Teamsissa meillä oli valitettavasti hieman teknisiä vaikeuksia tuon meidän perinteisen webinaarialustan kanssa ja toivotaan, että kaikki on nyt löytänyt myös tähän nopeasti lennossa vaihdettuun Teams-alustaan sitten. Tallenne tulee tästäkin, että ei siinä mielessä huolta, voi katsoa sitten jälkikäteen. Myös tässä niin toivotaan, että kysymykset tulee chatin kautta, että ei laiteta sitä Teamsin mikrofonia päälle, vaan ne naputellaan niitä sinne chattiin, käsitellään ne tuolla lopussa ja sitten tästäkin esitysmateriaali ja tallenne syntyy, niin laitetaan sitten jälkikäteen teille kaikille. Ja ketäs meillä täällä tänään? Meillä on pidetty samalla porukalla webinaaria joskus aikaisemminkin, mutta jälleen kerran Olli-Pekka Inget, tervetuloa. Kiitos. Ja sitten Tomi Silvonen, tervetuloa. Kiitos. Voitte esitellä ittenne tarkemmin, jos ehditte tuossa, teillä on paljon asiaa, mutta annan teille kohta puheenvuoroja. Mun nimi on Aki Salo ja toimin tässä webinaarissa nyt moderaattorina. Ymmärsikö oikein, Olli-Pekka, että sinä lähdet tästä nyt vetämään? Joo, minä lähden vetämään. Huomenta vaan kaikille tosiaan minunkin puolesta. Ingetin Olli-Pekka meikäläisen nimi. Toolsmart-organisaatiossa myyntijohtoa edustan. Tänään puhutaan energiahukasta taloyhtiössä. Miten se saadaan kuriin? Meillä on asiakasesimerkkejä lämmityksestä, ilmanvaihdosta, veden mittauksesta, miten näitä prosesseja pystyy parantamaan. Tosiaan toivotaan, että kysymyksiä pistätte sinne chattiin. Päästään niitä sitten lopuksi käsittelemään. Jätetään siihen muutama minuutti aikaa. Vieressä tosiaan Silloisen Tomi esittelee itsensä sitten, kun hänen vuoronsa puhua tulemaan. Jätän sulle myös aikaa vähän. Edellisellä kerralla viime toukokuussa käytiin lyhyesti läpi, että mitä se taloyhtiö, rakennusautomaatio, energiatehokkuus nyt sitten ylipäätään on, minkälaisia yleisteemoja niihin liittyy. Sen lisäksi sitten käytiin 6 yleisintä myyttiä faktaa lämmityksen optimoimisesta läpi ja esiteltiinpä vielä parhaat käytännöt taloyhtiön lämmityksen energiatehokkuuden parantamisesta, miten pystyy helpoimman päivityksen tähän asiaan tekemään. Nyt lämmityskausi on alkanut. Nyt on se hetki, milloin nuo asiat on entistä ajankohtaisempia. Eli jos tuossa toukokuun webinaarissa ette ole ollut mukana, ette ole sitä nähnyt, ette ole käynyt tallennetta katsomassa, niin tuolta mappipalvelusta löytyy, linkki on tuossa esityksessä. Tämä esitys tulee teille myös niin siitä pääsee sitten edellisinkin webinaarin katsomaan. Minkä takia energiahukasta puhutaan? Varmasti monelle teistä oman alanne ammattilaisista erittäinkin tuttu asia. Asuintilojen käyttöveden lämmitys muodostaa 72% asumisen kaikesta energiankulutuksesta. Eli valtava määrä energiaa, kilowattitunteja, megawattitunteja, vettä, näin poispäin. Mihin kaikkeen toi energiankulutus nyt sitten jakaantuu? Tietysti lämmitysjärjestelmä, ehkäpä isoin. Ilmanvaihto, tosi tärkeä. Usein ilmanvaihdon haasteita ei välttämättä aina ymmärretä ja silloin taas lämmitystehokkuuden kustannuksella lähdetään sisäilman tasoa nostamaan, päästäisiin ilmanvaihto-ongelmista eroon. Eli noin on hyvin paljon synkassa keskenään. No sitten nykypäivänä veden mittauksessa päävesimittarit, huoneistomittarit, on paluuhälytinteknologiaa. Taloyhtiöiden saunat kuluttaa paljon energiaa. No vielä muutamia vuosia sitten oli vaan autolämmitystolppia, mutta nyt on myös sitten sähköautojen ladaustolpat, mitkä ihan yhtä lailla talotekniikkaa ja pitää olla teknologiat kunnossa. No, teknologia on monimutkaistunut valtavasti viimeisen 20 vuoden aikana. Isännöitsijöille, taloyhtiöille varmasti tosi haastava paikka saada se teknologia haltuun ja pysyä siinä kehityksen kärryillä. Ja sitten taas toisaalta ala on tosi pirstaloitunut. Eli aina kun tulee joku vikatilanne, uusimistilanne, mitä tahansa, missä tarvii taloyhtiö tai isännöitsijä jeesiä, niin siellä on yleensä aina yksittäiset toimijat yksittäistä pientä osa-aluetta varten. Harva toimija pystyy tarjoamaan edes 2 tai 3 osa-aluetta tuosta paketista, mitä tuossa ylempänä luettelin. Ja esimerkiksi lämmitys ja ilmanvaihto, niin kuin äsken jo vähän sivusin, niin on semmoinen kokonaisuus, että ilman muuta pitäisi pystyä hanskaamaan ne molemmat samassa, eikä sillä tavalla yksittäin, että toinen käy korjaamassa toista ja toinen toista ja tekemässä muutoksia. Jos ne ei ole synkassa, niin ne ei ole synkassa. Se on hyvin yksinkertaista.
Käydään tässä nyt muutamia asiakasesimerkkejä läpi näistä teemoista. Ei klikkeri toimi. Kokeilepa uudelleen. Nyt toimi. Hyvä. Kaukolämpö, taloyhtiön hallinta. Meillä on tässä asiakaskeissi, hyvin tyypillinen helsinkiläinen taloyhtiö AS Oy Helsingin Poutapuisto, 36 huoneistoa, 98 vuonna rakennettu kaukolämpökerrostalo. Ja heillä oli tavoite, he haluavat säästää kaukolämpökustannuksissa, haluavat uusia talotekniikkaa. Ja olipa siellä semmoinen, mikä heitä sitten tähän uudistukseen ajoi, että vanha automaatio alkoi olla teknisen käyttöikänsä lopussa, eli se piti myös huomioida. Ottivat viime syksynä Toolsmart-palvelun, Toolsmart-energiapalvelun käyttöön ja sinne asennettiin huoneen lämpötila-anturit, laitettiin uusi kaukolämmön säädin, automaatio, otettiin erillisohjaukset huomioon. Asennus kesti noin viikon, todella nopea, todella pieni toimenpide, ei asumishaittaa, ei minkäänlaisia katkoksia. Taloyhtiö päätti huoneen lämpötilan asetusarvoksi 21,5 astetta. Sen jälkeen Toolsmart-palvelu, meidän algoritmi, meidän softa, meidän rauta pääsi hommiin. Lämmitystä ruvettiin säätämään sitten todellisen tarpeen mukaisesti. Ja tuossa tulee yksi meidän niin kuin hyvin tärkeä teema. Eli me ei säädetä lämmitystä pelkästään perinteisen ulkolämpötilan mukaan, vaan me otetaan noiden huoneantureiden avulla sieltä huoneistoista aito sisäilmaolosuhde. Eli kun tavoite on 21,5, niin onko siellä yli, alle vai sopivasti tai jotain näiden välillä. Ja sen lisäksi sitten meidän algoritmi laskee koko ajan sen rakennuksen käyttäytymistä, eli miten nopeasti tai hitaasti se lämpöä itseensä sitoo tai sitten lämpöä luovuttaa silloin, kun lämmitysprosessi on siellä käynnissä. Ja tosiaan sen ulkolämpötilan lisäksi otetaan sitten vielä sääennuste, eli me pystytään ennakoimaan, meidän algoritmi pystyy ennakoimaan, että miten nopeasti tai hitaasti sää on muuttumassa. Taisi Pekka Pouta justiinsa sanoa, että nyt on tulossa kylmempi kausi kohta, nopeasti pakastuu, niin sillä on tosi paljon merkitystä ennakoinnin kannalta, energiansäästön kannalta, että onko jatkossa tulossa tasasta nollakeliä, jolloin pystytään pitämään sitä samaa balanssia, vai pitääkö sitä taas tehdä niin nopeampia toimenpiteitä. Tuossa muutama lainaus Poutapuiston taloyhtiön hallituksen jäseneltä. Kyllähän siellä hyvin perinteinen taloyhtiön tilanne oli, että viimeksi kun siellä on lämmön ja automaatiota järjestelmää uusittu, niin on asetettu vain karkeat asetusarvot siitä, että mitä sinne haluttaisiin. Ja sitten vielä vuosien saatossa, jos on tullut jotain sisäilmareklamaatioita, mitkä voi ihan hyvin johtua esimerkiksi tosiaan vaikka ilmanvaihdosta, niin sitten on nostettu aste, nostettu ehkä toinen, ihan vain sen takia, että päästäisiin välttämään reklamaatiota. Silloin pistetään paukkuja, energiaa, vianselvitystyötä ihan väärään kohteeseen. Olisi pitänyt miettiä jotain muuta kuin sitä lämmitysprosessia. Ja jotain muuta kuin ilmanvaihtoprosessia, että jos ilmanvaihdossa on ongelmia, niin sitä ei kannata lämmityksellä ruveta korjaamaan. Ja sen lisäksi sitten Toolsmartissa heidät vakuutti palvelun joustavuus ja ylipäätään tämä laajennusmahdollisuus. Eli ei tosiaan olla yhtä asiaa korjaamassa, vaan otetaan kokonaisuutena kiinteistö huomioon. Ja mykistäviä lukuja vuoden ajalta kaukolämmön normeerattu kulutus laskenut 19,8%. Se on semmoinen, mitä jokaisen isännöitsijän, jokaisen taloyhtiön aktiivin kannattaa miettiä, että mitä se siinä omassa laskussa tarkoittaa. Ja samaan aikaan myöskin sitä asumismukavuus kohentunut, eli pystytään pysymään siinä 21,5 asetusarvon mukaisessa lämmitystasossa, joten ei tule semmoista heiluntaa, ei tule semmoista, että kun vaikka keli yhtäkkiä lauhtuu, niin sitten onkin ylilämmitetty ja siellä asukkaat availee pahimmillaan parvekkeovia ja ikkunoita, että saisi asuntoa viilennettyä, niin ei tarvitse semmoisia toimenpiteitä tehdä, kun lämpö pysyy tasaisena. Eli mitä tästä kannattaa ottaa mukaan? Jos on joku muutostilanne tulossa taloyhtiössä, niin viimeistään silloin pitää harkita älykkään kaukolämmön säädön mahdollisuutta. Siitä on nykypäivänä aidosti apua, aidosti etua. Tomi, ole hyvä. Kiitos. Kiva olla täällä. Mukava päästä ääneen pitkän hiljaisen jakson jälkeen. Sori. Joo, niin kuin tässä aamulla huomattiin, että ei pelkästään talotekniikka joskus feilaa. Kiva, että olette päässeet mukaan tähän Teams-lähetykseen.
ketkä olette siellä paikalla. Ja nyt ollaan puhuttu energiasäästöstä tähän semmoisena pienenä huomiona, että energiasäästöhän ei koske pelkästään asunto-osakeyhtiötä. Se on yhteiskunnallinen asia kaupunkitasolla. Se on yhteiskunnallinen asia valtakunnan tasolla ja siitä myötä se on myös globaali kysymys, tämä koko energiakulutusasia. Nyt katsotaan muutamia asiakaskeissejä, jotka koskee jotain muuta kuin lämmitystä, mutta ne liittyy energiakulutukseen ja siihen, että asiat on kokonaisuuksia talotekniikan kannalta, myös asunto-osakeyhtiössä. Katsotaan, tässä on nyt muutamia näitä poistoilmaohjauksia ja vaihdetaan kalvoa, mennään eteenpäin. Ei toimittaa. Eikö toimi? Okei. Tässä on yksi tämmöinen tarina. Välskärikatu 1876 rakennettu kerrostalo ja siellä oli kaikki oikein hyvin. Siellä oli tämmöinen kokonainen rakennusautomaatiojärjestelmä ja siellä oli myös uudet poistoimapuhaltimet, jotka oli nykyaikaiset niin sanotut EC-puhaltimet, eli EC-teknologialla olevat moottorit. EC on elektronisesti kommunikoitu moottori, siitä lisää internetin syövereistä tästä lyhenteestä. Mutta ongelma oli se, että nämä uudet poistoimapuhaltimet aiheutti sinne asuntoihin kova alipaine ja alipaine taas aiheuttaa äänihaittaa. Äänihaitta tulee sen vuoksi, että korvausilma tulee jostain hallitsemattomasti. Se tulee postiluukuista, se tulee rakenteesta tai jostain muualta. Ja toinen äänihaitta tulee tuosta näistä poistoilman päätelaitteista. Et kun se ilma vaan menee liian paljon ilmaa liian pienestä raosta, niin siitähän tulee vihellyksen ääni. Tämä oli todella helppo ratkaista tämä ongelma. Sinne asennettiin olemassa oleville puhaltimille älykäs ohjaus tähän jo vallitsevaan, jo investoituun rakennusautomaatiojärjestelmään. Ja tuloksena tämä vakiokanavapainesäätö, jolla saatiin ilmanvaihto miellyttäväksi ja asukasvalitukset loppuun. Tässä lähtökohtana oli siis asumisviihtyvyys, ei niinkään energiasäästö. Ja energiasäästö nyt sitten toteutuu tässä mukavana sivutuotteena, joka ei ole ollut edes tapetilla tässä aiheena. Sen lisäksi tällä ratkaisulla asunto-osakeyhtiö ja sitä hallitsevat tahot sai nämä poistoilmakoneet myös etäohjauksen piiriin. Näkee niistä hälytykset ja pystyy säätämään niitä etänä. Tämmöinen tarina. Toinen tarina poistoilmaohjauksesta on asunto-osakeyhtiö Kuutosta Porvoossa. 3 rappua, 2 poistoilmakonetta. Ja tämä nyt on aika selkeää, että okei, yksi puhalimoottori on rikki. Varmaan se pitää vaihtaa, niin kuin siellä tehtiinkin. Vaihdettiin sitten molemmat, koska toisenkin käyttöikä oli päättymäisillään. Rikkinäinen poistoilmapuhalin yleensä indikoituu siitä, että asukkaat ilmoittaa, että ilma ei vaihdu. Ja toinen, mistä usein saadaan indikaatiota, on se, että ylimäkerroksen asukkaat kertoo, että se metelöi katolla jokin. Ja se on yleensä poistoilmapuhalin ja mitä ilmeisimmin laakeriviat, joka sen yleensä aiheuttaa sen metelön. No, ratkaisun tässä toteutettiin, että uusittiin ne poistoilmapuhaltimet, mutta ei tehty pelkkää poistoilmapuhaltimien vaihtoa, joka on hyvin yksinkertainen toimenpide. Sitä tekee aika monetkin liikkeet ja yritykset, mutta näihin liitettiin myös älykäs ohjaus. Ja tämän seurauksena tulokset on dramaattisia. Ja tämä tiedetään toteutuneen hyvin monessa muussakin kohteessa, koska näitä on tehty jo aika kauankin aikaa. Sähkökulutus täältä puhutaan siis kiinteistösähköstä 49% ja lämmitysenergiasäästö tehostusjakso aikana 23%. Kokonaisuutena lämmitysenergiasäästö on 6%. Tässä on otettu tehostusjakso esille ja tässä on näinkin tarkat luvut, että on yhdestä meidän teettämistä insinööritöistä, niin on sitten vähän tarkempia numeroita tuossa kohdassa. Vielä kolmaskin poistoilmaohjaustarina.
on tämmöinen Kiilettie Helsingissä. 63 tehty talo, 4 rappua, 64 asuntoa ja 2 poistoilmapuhelinta. Eli vaikka on kerroksia, rappuja ja asuntoja paljon, niin tämä poistoilma-infra yleensä jakautuu niin, että jokaista rappua kohden ei ole omaa poistoilmakohdetta. Täällä oli haasteena ja ongelmana se, että täällä oli kova alipaine ja hallitsemattomat olosuhteet näissä huoneistoissa. Tämä oli todella helppo ratkaista. Siellä oli toimivat niin sanotut vanhat poistoilmapuhaltimet. Niihin vaan asennettiin älykäs ohjaus. Se on hyvin helppo. Se on konseptoitu, määrämuotoinen toimitus, joka voidaan tehdä ilman sen kummempia kommervenkkejä. Erittäin nopea suoritus ja kohtuuhintainen sanoisin. Ja erityisesti kohtuuhintainen näihin tuloksiin nähden. Kiinteistösähkön kulutus putosi tässä kohteessa 33,1%. Ja kiinteistösähkön pudotus johtuu siitä, että pääsääntöisesti, tai siis ihan absoluuttisesti, uudet moottorit tai uusi moottoriohjaustapa parantaa sähkömoottorin hyötysuhdetta. Siitä johtuu sähkökulutuksen muutos. Ja toinen on se, että moottorin pyörimisnopeutta ohjataan tarpeen mukaan. Ei niin, että moottori pyörii siellä just sen, mitä se haluaa pyöriä jollain tietyllä yksinkertaisella ohjauksella. Ja lämmityksen kokonaiskulutuksesta tässä kohteessa säästettiin 5,9%, ja tämä tarkoittaa siis kaukolämmön energiakulutuksia. Nämä on ihan sähkölaskuista todennettuja lukuja. Ja lämmin käyttövesi ei ole tässä eritelty tässä kyseisessä lämpötilalaskelmassa. Säästöt johtuu siitä tämän lämmityksen osalta, että vältetään tai käytännössä estetään ja poistetaan se turha ostoenergialla lämmitetyn ilman ulospuhaltaminen. Hyvin simppeli juttu. Tämmöisiä poistoilmatarinoita. Mennään vaan eteenpäin. Joo. Me nyt halutaan puhua näistä sen takia, että nämä on mielestäni liian vähän esillä tämä poistoilmapuhallin. Se on se typerä pömpeli, joka on siellä katolla, jota ei kukaan koskaan edes näe. Ja sen toiminta havaitaan silloin, kun se on toimimaton niin sanotusti. Liian usein asennetaan älykkäitä ja nykyaikaisia moottoreita ilman, että niihin kytketään älykästä ohjausta. Uudet moottoriteknologiat, jotka itsessään sisältää elektroniikan, niin mahdollistaa helposti sen, että niihin voidaan toteuttaa portaaton ohjaus. Mutta nämä, toistan tässä nyt vähän itseni, ne siis usein kytketään vanhaan ohjaustapaan, joka on sähköpääkeskukseen helppo tehdä. Se on puolinopeus tai täysnopeus. Ja tämä ratkaisu ei ole ehkä kovin nykyaikainen, että jos nyt 50-luvulta saakka on käytössä. Se on nyt ollut aika kauan jo, ja se on niin hassua. Voi ajatella, että jos autossa olisi kaasupolin, joka on puolinopeus tai täysnopeus, niin kovinkaan moni meistä ei hyväksyisi sitä, että kyllä se tulisi olla jotain portaattomuutta. Jos ei tästä muuta mukaan, niin silloin kun sulla on poistoilmakoneiden mitä tahansa toimenpiteitä, niin soita ja kysy, miten se oli se säätyvä ohjaus. Koska saavutat sähkö- ja lämmitysenergiasäästön ja asumisviihtyvyys kohenee huomattavasti. Ja sitten me toteutetaan näihin aina automaattisena bonuksena niin sanottu kesäviilennys, joka siis huuhtelee kesäpäivänä lämmenneet huoneistot viilentyneellä ulkoilmalla illalla tai yöllä automaattisella tehostusjaksolla. Joo. No, poistokoneet on aika simppeli juttu. Sitten on olemassa asuinkerrostaloja, joissa on keskitettyjä tuloilmakoneita. Niitä on vähemmän, mutta niitä kumminkin on. Ja tämä on vähän monimutkaisempi tarina ehkä, mutta tässä Capronin kadulla oli 2 kohtuullisen uutta rakennusta, 2013-2017 rakennettuja taloja, ja nämä oli toistensa kanssa identtisiä. Täällä ongelma oli se, että ei varsinaisesti tiedetä, että kuinka paljon sitä rakennusta tai huoneistoa pitäisi lämmittää, eli ei tiedetty ihan tarkkaan sen patteriverkoston
todellista menolämpötilatarvetta. Ja tämä johtuu siitä, että näiden kohtuullisen uusien ilmastointikoneiden lämmön talteenotto pystyy saavuttamaan hyvän hyötysuhteen ja välttämättä lisälämmitystä ei tarvittaisi. Ja tämä toteutuu erityisesti näissä murroskausissa, kun on kevät ja syksy, lämmitys alkaa, lämmitys päättyy, ulkolämpötilat heittelee paljon. Ja toinen perustavaa laatua oleva ongelma on se, että ilmastointikoneen lämmityksen säätökäyrä, joka tarkoittaa siis sitä ilmastointikoneelle sieltä lämmönjakohuoneesta lähtevän menoveden ohjausta. Se on aina pääsääntöisesti suunnittelijan laskelmaan perustuva oletus. Ja tässä kohteessa tuloilma on säädetty 24 asteeseen ja kiinteistöhallinnoivilta tahoilla ei ollut mitään. Käytännössä heillä ei voinutkaan olla mitään tietoa siitä, että miten rakennus käyttäytyy, koska tätä ei pysty havainnoimaan muuta kuin käytännössä asunnolla ja olemalla siellä super aktiivinen. Tuloilman asetusarvo on tyypillisesti se, joka näissä asetetaan niin sanotusti mittausparametriksi, eli ilmastointikoneet on tämmöisiä, puhutaan vakiosisäpuhalluskoneista. No, ratkaisuna tähän oli siis meidän näkökulmasta aika helppokin tehdä. Asennettiin kokonaisvaltainen rakennusautomaatiojärjestelmä, joka käsittää sekä lämmityksen että ilmanvaihdon. Ja kumpikin näistä sisältää TuneSmartin älykkään ratkaisun. Kun tämä rakennusautomaatiojärjestelmä ja keinoäly oli otettu käyttöön, niin lämmityksen ja ilmanvaihdon lämpöepätaso poistui ja rakennus toimii suunnitellulla tavalla ja toivotulla tavalla. On huomattava, että TuneSmartin älykäs säätö toteutuu tässä ja aina myös tuloilmakoneiden esilämmityksen säädössä. Eli keinoäly ei ole pelkästään lämmityksen säädös, vaan myös ilmastointikoneen menoveden lämpötilasäädössä. Tuloksethan oli tosi hyviä ja asukkaat ihan erityisen tyytyväisiä ja säästö toteutuu jo sillä, että tuloilmakone toimii kuten ne nyt yleensä on ajateltu toimivan ja suunniteltu toimivan. Eli rakennusta ei pidä lämmittää tuloilmakoneen vapaatteriverkostoon. Tyypillisesti tuloilman tulisi olla noin 2 astetta alhaisempaa kuin huoneen lämpötila-asetus. Ja jos ei tiedetä huoneen lämpötila-asetusta, niin aika vaikea siitä on lähteä määrittämään muitakaan arvoja. Mutta alhaisempi tuloilma on siis energiatehokkuuden ja asumisviihtyvyyden kannalta erityisen tärkeää. Bonuksena tännekin ohjelmoitiin sitten sellainen mukava toiminto, joka kesäsi viilentää nämä asunnot. Kun ulkoilma on viilentynyt ja päivällä on ollut kuuma, niin toteutetaan siellä puuhtelu, joka sitten parantaa ainakin niitä öisiä olosuhteita. Ja jos tästä tuloilmakonekeisistä ei muuta, niin otan mukaan se, että lämmitysjärjestelmä lämmittää ja ilmanvaihtojärjestelmä vaihtaa ilmaa. Simppeli. Aina jos ilmanvaihdolla lämmitetään, niin aina on mennyt jotain pieleen. Ja se on kalliimpaa. Joo. Hyvä. Tuossa käytiin ilmanvaihtoa hyvinkin tarkkaan läpi ja puhuttiin sekä kaukolämmön osalta että ilmanvaihdon osalta siitä niin kuin asukasviihtyvyydestä, taloyhtiön energiansäästöstä, mutta puhutaan nyt myös siitä, että mitä TuneSmart, mitä data tarkoittaa isännöitsijälle. Miten taloyhtiötä pystyy datan avulla paremmin hallitsemaan. Ja meillähän TuneSmart-palveluun liittyy tämmöinen hallintasovellus, millä sitten isännöitsijä tai joku muu esimerkiksi huoltoyhtiö, jos halutaan huoltoyhtiölle antaa käyttöoikeudet, niin näkee hyvinkin tarkkaan, että mitä siellä taloyhtiön sisäilmaolosuhteissa tapahtuu. Ja tässä on Helsingin asumisoikeus Oyltä Hasolta Teemu Saarikiven, heidän ylläpitopäällikön kommentit TuneSmartista. Teemu antoi todella hyvää palautetta. Sanoi ylipäätään sitä, että he sai rakennusautomaatio- ja pilvipalvelun, jotka antaa heille näkyvyyden kiinteistöolosuhteisiin sekä älykkään lämmityksen optimoinnin. Eli näitä asioita Teemu validoi, mistä me juuri tässä puhuttiin. Ja ylipäätään, kun nämä yhdistetään asiakastukeen, niin tullaan ratkaistuksi useita talotekniikan asumiseen liittyviä ongelmia,
joihin on aiemmin tuhlattu turhaa aikaa ja rahaa. Eli päästään heti ongelmien alkujuurille, ymmärretään mitkä ne todelliset syyt siellä on, että talo käyttäytyy niin kuin se käyttäytyy. Ja siinäpä oikeastaan alemmassa sitaatissa Teemun mun mielestä ehkä tärkein sitaatti, että heti pystytään todentamaan vikapaikka ja ei mene turhaan tosiaan sitä aikaa semmoisiin asioihin, mitä ei heti oltaisi muuten ehkä saatu selville. Jos toi Teemun tarina tuntuu teille omakohtaiselta, haluatte saada siitä lisätietoja, niin toonsmart.fi/haso tai sitten tuosta QR-koodista voi vaikka heti napata kuvaan, niin pääsee lukemaan tuota myös tarkemmin. Mutta tosiaan Hasolla hyvin paljon kiinteistöjä ja hyvin pitkän linjan tekemistä, niin hyvin ylpeitä saadaan olla, että ton kaltaiselta tekijältä saadaan sitten meille näin kovat kommentit meidän softasta. Tuossa nyt muutama screenshotti siitä, että miltä meidän hallintasovellus näyttää, eli ylipäätään siinä kohtaa, kun isännöitsijä kirjautuu järjestelmään, niin näkee karttanäkymästä omat kohteet, joko koko isännöintitoimiston tai sitten, jos haluaa, niin pelkästään tosiaan ne omat kohteensa, ja karttaa pystyy tietysti zoomailemaan lähemmäksi, että jos yleensä ne kohteet on vähän pienemmällä maantieteellisellä sijainnilla kuin toinen Helsingissä ja toinen Oulussa, mutta pääsee tosiaan zoomaamaan sitä aluetta, minkä haluaa nähdä. Ja sitten kun klikkaa omaa kohdettaan, niin pääsee näkemään tuommoisen 3D-mallinnetun kuvan. Ja noi eri värit tuossa edustaa huoneistoja ja noiden huoneistojen lämpötiloja. Eli heti yhdellä silmäyksellä näkee, että onko siellä, jos taloyhtiön kuuluu useita rakennuksia, niin onko rakennusten välillä eroja, onko eri kerrosten välillä eroja, onko tietyt raput esimerkiksi sitten kylmempiä, lämpimämpiä, miltä se pohjoispuoli näyttää, miltä se eteläpuoli näyttää, minkä verran esimerkiksi aurinko pääsee lämmittämään. Hyvin nopeasti saa näkymän siitä, että mikä sen kiinteistön lämpötilatasapaino tällä hetkellä on. Ja toi koko kiinteistöä koskeva näkymä on tietenkin isännöitsijän käytettävissä, ja sitten taas asukkaat saa kännykässä toimivan näkymän, millä he pääsevät katsomaan sitä omaa huoneistoa, minkälainen sisäilmaolosuhde omassa huoneistossa on. Ja tässä visualisoidaan säästöpotentiaalia, että mitä se meidän tekoälyalgoritmi siellä puuhastelee. Ja tuossa on otettu nyt yhdestä kohteesta heidän alimman kerroksen graafi, eli toi sinisellä oleva vahvistettu graafi, niin se on tosiaan ykköskerroksen sisälämpötilaolosuhde huhtikuun alusta viime keväältä huhtikuun loppuun. Ja tuossa taloyhtiössä tavoite oli 22 astetta sisälämpötilalla, ja tuolla huhtikuun alussa vielä, kun ollaan oltu, ja ollaan toki huhtikuun lopussakin vielä lämmityskaudella, mutta on oltu lämmityskauden aikana tuossa 22 asteessa, mutta sitten huhtikuun aikana auringon säteilyvaikutus on alkanut lämmittää tuota kiinteistöä enemmän, ja jopa ykköskerroksessa lämpötila on sitten alkanut auringon vaikutuksen ansiosta nousemaan. Ja tuossa kohtaa tulee herkullinen tilanne säästämiseen. Aurinko lämmittää päivällä. Sinne ei päivällä missään nimessä tarvitse lämmitysenergiaa ainakaan entiseen malliin laittaa. Ja sitten taas vastaavasti yöllä saattaa olla koviakin pakkasia vielä, jolloin jos on nopea kaukolämpöprosessi, lämmitysprosessi, niin sehän reagoi niin, että talvella se työntää lämmintä vettä patteriverkostoon, lämmitysverkostoon. Niin okei, yöllä lämmittää patterit, päivällä lämmittää aurinko, lämpötila alkaa nousta ylöspäin. Ihan turha yöllä laittaa sinne ainakaan entiseen malliin lämmitysenergiaa, jos päivällä aurinko tekee sen meidän puolesta. Hyvin yksinkertainen paikka leikata. Ja meidän tekoälyalgoritmi tuossa kohtaa leikkaakin sitten lämmitystä automaattisesti pois. Ei tarvitse kenenkään tehdä sille mitään. Me nähdään se, että nyt on paikka säästää, niin sitten säästetään ilman, että olosuhde millään tavalla vaarantuu. No toinen semmoinen isännöitsijälle tyypillinen tilanne, niin erilaiset reklamaatioasiat. Tässä taloyhtiössä 22,5 astetta tavoitelämpötila. Hyvin tarkkaan on siinä lämpötilassa pysytty. Se on siinä kohtaa, jos huoneistosta joku ottaa isännöitsijä yhteyttä ja sanoo, että mulla on kylmä, mulla on kuuma, niin hyvin helppo katsoa datasta, että minkälaista se heittely on ollut. Onko siinä jotain tiettyä säännönmukaisuutta vai onko se
onko se sitten esimerkiksi vaikka vetoisuudesta johtuva tuntemus, mikä se sisälämpötila siellä oikeasti on ollut. Ja pystyy tosiaan porautumaan ihan yhden huoneiston tasolle, että aikaisemmin tuossa puhuin siitä niin kuin koko talon olosuhteista, rapun olosuhteista, tietyn kerroksen olosuhteista, mutta totta kai sitten pääsee myös ihan asuntokohtaiseen dataan kiinni. Ja tämän softan on tehnyt meidän sisaryritys Ruotsin maalta, ja he osallistuivat Ruotsissa sitten kilpailuun vuoden energiahallintajärjestelmä kiinteistölle. Ja valitettavasti ykköspaikkaa ei voitettu, se voitti eräs ruotsalainen toimija, joka itse asiassa Suomessa toimi, mutta ja kakkos- ja kolmossia ei enää jaettu, että me oltiin top 3, mutta niin sanotusti jaettu kakkosta ja jaettu kolmossia oli tuossa skabassa meidän. Ylpeänä voi sanoa, että ollaan paras softa, mitä Suomessa taloyhtiöille on tarjottu. Siellä oli monia suomalaisiakin vastaavan softan toimittajia, niin oli skabassa mukana, ja tuosta linkistä pääsee katsomaan myös, että ketä siellä oli ja miten skaba eteni. Joo, kiitti. Hyvä. On puhuttu lämmityksen älykkäästä säädöstä, poistoilmasta, tuloilmakoneista, datasta ja datahallinnasta ja sen tuomista edusta. Mutta jotta asia olisi kokonaisuus, jota me painotamme asiakokonaisuutta, niin tietysti huoneistokohtainen vedenmittaus on myös yksi asia, joka on tänä päivänä ihan kiinteä osa talotekniikan ratkaisua. Katsotaan tämmöinen yksi asiakastarina siitä, että mitä täällä tapahtuu ja miksi täällä alkoi tapahtuma. Asunto-osaketju Vantaa Tammistomuori, ei kovinkaan vanha talo. Siellä on joka tapauksessa tässä valmistusvuonna asennettu sellaiset pulssimittarit, joita nyt siihen aikaan myytiin, koska ehkä juuri parempaakaan ei ollut silloin tarjolla. Ja osa niistä ei nyt vaan sitten enää toiminut. Ja niiden toimimattomuus ei ole varmaan minkäänlainen yllätys kuulijakunnalle, että niistä varmaan on aika paljon kahvipöytäkeskusteluita ollut siellä täällä. Mutta tietenkin, jos vesimittarit ei toimi, niin eikä anna todellisia kulutuslukemia, niin ei tietenkään niiden perusteella voida minkäänlaista järkevää laskutustakaan osakkaille toteuttaa. No, tämä tietenkin johti siihen asunto-osakeyhtiössä, että mittausperusteinen laskutus jouduttiin lopettaa ja palasi siihen vanhaan veden laskutusmenettelyyn. Asiakkaan ensimmäinen toive oli, että vaihdettaisiin nämä vanhat pulssimittarit, vähintään rikkoutuneet, samankaltaisia kuin mitkä siellä oli tällä hetkellä. No, perustavaa laatua oleva ongelma on se, että kaikkien huonemittareiden lukemat olisi pitänyt päivittää alakeskukseen. Nämä oli siis kytketty rakennusautomaation alakeskukseen. Ja tämän päivityksen myötä vasta oltaisiin päästy siihen tilanteeseen, että tämä vedenmittaus olisi voinut olla totuudenmukaista ja oikeudenmukaista. Ja tämän jälkeen olisi pitänyt tarkistaa säännöllisin välein siitä, että onko alakeskuksessa oikea mittauslukema vai ei. Erittäin haastava ja ehkä pikkasen epäluotettava ratkaisu. Esimerkiksi pelkästään sähkökatko alakeskuksessa aiheuttaa sen, että mittauslukemat ei ole enää totuudenmukaisia. No, tästä nyt sitten johtopäätöksenä tässäkin taloyhtiössä, että näillä pulssimittareilla ei vaan voida tehdä luotettavaa laskutusta. Keskusteltiin asiakkaan kanssa ja asunto-osakeyhtiöiden edustajien kanssa siitä, että kuinka tässä kannattaisi toimia. Käytiin läpi asunto-osakeyhtiön tulevaisuuden tavoitteita ja päädyttiin siihen, että kaikki mittarit, joka oli myös kustannustehokasta, vaihdettiin uusiin langattomiin vesimittareihin. Ja sen lisäksi asunto-osakeyhtiö päätti valita tämän älykkään TuneSmart-järjestelmän, joka sitten koskettaa myös monen lämpötilamittauksia ja lämmityksen säätöä. Okei, vaikka oli näinkin uusi talo, vesimittareiden luokse pääsy vaatii hieman rakennusteknisiä töitä, vuotoluukkuja ja muuta sellaista, että niiltä ei aina voida välttyä, mutta niitä on ihan turha pelätäkään, että
koska joka tapauksessa joskus koittaa se päivä, milloin sinne vesimittarin luokseessa ja huoneistossa pitää päästä, joten se on ennen mitä myöhemmin vastassa. Tuloksena tästä kaiken kaikkiaan päästiin siihen tilanteeseen, että asiakkaalle saatiin kokonaisvaltainen ratkaisu ja ratkaistiin tämä alkuperäinen ongelma huomattavasti paremmalla ratkaisulla kuin asiakkaalla oli tiedossakaan. Tämä asunto-osakeyhtiö ja isännöitsijä saa tarkan vedenmittaustiedon, joka on helposti todennettavissa jälkikäteen. Tänne toteutetaan myös laskutusaineisto ja tämä järjestelmä on erittäin helppokäyttöinen. Ja nyt kun heillä on yksi toimittaja useamman toimittajan sijaan, niin on helppo asioida. Niin sanotusti yhdellä luukulla, yksi yhteyshenkilö, yksi vastuuhenkilö. Sen lisäksi, kuten Olli-Pekka äsken näytti, asukkaalla on matkapuhelimesta näkymä reaaliaikaisesti omiin kulutuslukemiin juuri nyt ja taaksepäin trendien muodossa. Sen lisäksi he näkevät huoneisto-olosuhteet matkapuhelinsovelluksesta. Jotta tämä ei olisi kuulostaisi ihan uudelta, tässä on mainittu, että Ruotsissa on yli 300 000 asennettua vesimittaria EcoGuardin toimesta tällä tavoin kuin nyt ollaan tehty ja samalla mittariteknologialla ja yli 500 000 huoneanturia. Eli tämä on luotettu ja koeteltu ratkaisu. Me ollaan tässä leikkisesti sanottu, että me ollaan käytetty Ruotsia vähän niin kuin testialustana ja nyt kun se on testattu, niin rohjetaan tulla Suomen markkinoillekin. Ja huomioitavaa on se, että esimerkiksi kaikista näistä vesimittareista, joita on siis tosi paljon, tuotetaan laskutusdata. Eli ne toimii. No tästä jutusta vesimittarit ja asiat kaiken kaikkiaan, jos et muuta ota mukaasi, niin muista harkitse kokonaisvaltaista toimittajaa silloin, kun talotekniikan ratkaisuista on kyse. Voi olla, että pääset helpommalla. Hyvä. Siinäpä tuli aika tiukka kattaus läpikäytyä erilaisia taloyhtiöasioita. Jos tuntuu, että nämä asiat koskettaa, minusta tuntuu, että 99% kuulijakunnasta ne täytyisi koskettaa, niin meillä on paljon apuja annettavana. Ollaan kerätty meidän nettisivuille hyvin paljon erilaista materiaalia ja siellä on ihan nyt lämmityskautta ajatellen erillinen saitti, mistä pääsee katsomaan, että mitäs kaikkea sitä pitäisi lämmityskauden alkaessa ottaa huomioon. Pystyy pistämään suoraan tarjouspyyntöä, jos on semmoinen kohde, mihin suoraan haluaa, että lasketaan tarjousta ja toki se käydään isännöitsijän kanssa yhdessä läpi sitten, että onko se semmoinen, mitä halutaan taloyhtiölle lähteä viemään, onko siinä ne asiat, mitkä koetaan tarpeelliseksi. Ja sen lisäksi pystyy meikäläisen kalenterista suoraan varaamaan aikaa, napsaisemaan sieltä itselleen sopivan hetken, niin käydään asioita läpi. Ja ehkä vielä viimeisimpänä tuo energia- ja ilmastolaskuri, eli meillä löytyy saitilta laskuri, millä pystyy laskemaan, että mikä se tietyn taloyhtiön säästöpotentiaali olisi. Eli sinne syötetään vaan taloyhtiön kokoon liittyviä asioita ja sitten kaukolämmön kulutukseen liittyviä asioita. Niin me ollaan kehitetty sitä tuommoinen laskuri, millä sitten saa nopean arvion, että mitä säästömahdollisuuksia on. Saanko seuraava slaidi? Joo, katselen jo chatin puolelta, että onko meille tullut kysymyksiä. Hyvä. Mä tiivistän vielä ennen kuin mennään kysymyksiin. Jos ToolSmartista haluaa 4 bullettia tietää, että mitä se on, niin se hallinnoi paremmin taloyhtiötä, tuhlaa vähemmän, asuu mukavammin ja sen lisäksi sit ylipäätään on taloyhtiökohtainen tuki tulevaisuuteen, varautumiseen, mitä ikinä muutoksia tulee, niin me ollaan niistä jo ennakoimassa ja ennakoidaan koko ajan. Nyt esimerkiksi pelastuslain muutos, mikä astuu vuodenvaihteessa voimaan, on semmoinen, mihin ollaan oltu kartalla jo pidemmän aikaa ja tiedetään, mitä tulee tehdä. Mutta jos oli kysymyksiä linjoilla, niin otetaan niitä vielä. Ei tänne vielä kerennyt tulla, mutta mulla on semmoinen kysymys, että siis, jos sitä niin järjestelmää katsoo, niin se on ne anturit siellä
huoneistoissa? Montako anturia tarvitaan per huoneisto? Riippuuko se koosta? No ei, me yleensä tehdään sillä tavalla, että oleskelutiloihin laitetaan 1 anturi. Et toki jos taloyhtiö haluaa anturoida enemmän, niin voidaan anturoida enemmän, mutta se 1 on se, millä me saadaan siitä jo niin kuin tarvittavaa kokonaiskuvaa. Joo. Pääseekö asukas katsomaan sitä Kyllä. dataa? Että Kyllä. miten se Saa kännykkä näkymään siihen, että pääsee näkemään päivästä 1 lähtien dataa, että miltä se sisäilmaolosuhde sillä omassa huoneistossa on näyttänyt. Joo. No tuolta tuli nyt ensimmäinen kysymys, että miten te vertaudutte muihin vastaaviin järjestelmiin, mitä ne edut on? Isoin etu on se, että tosiaan me otetaan se taloyhtiön kokonaisuus huomioon, että on toimijoita, ketkä tekee pelkästään veden mittausta, on toimijoita, ketkä tekee pelkästään lämmitysprosessin optimointia, on toimijoita, ketkä jopa pelkästään mittaa sisäilmaolosuhdetta, mutta ei tee sillä datalla mitään muuta kuin vaan niin kuin näyttää sen taloyhtiölle, mutta ei esimerkiksi säädä sen perusteella mitään. Niin me ollaan koottu noin taloyhtiöille tärkeimmät asiat yhteen palvelukokonaisuuteen. Pystytään auttamaan taloyhtiöitä hyvin laajalla taloyhtiön kentällä, talotekniikan kentällä. Joo. No mites no okei, ennen kuin kysyn oman kysymyksen, kysyn yleisökysymyksiä. Toimiiko tämä myös rivitaloyhtiöihin? Esimerkiksi taisi olla vain kerrostaloja. Taisi olla rivitaloja. Toimii rivariyhtiöihin, ei siinä mitään. Rivariyhtiössä kaukolämmön kulutus on yleensä pienempi, jos on pieni rivariyhtiö. Sitten taas se tietysti vaikuttaa siihen, että paljonko siellä ylipäätään on säästöpotentiaalia, että Suomen talvi on kuitenkin semmoinen, että aina sitä lämmitysenergiaa sinne tarvitaan, että nolli ei voi tietenkään missään nimessä mennä. Mutta riippuu yhtiöstä. Kyllä, jos on yhtään enempää huoneistoja, niin silloin myöskin se kaukolämmöstä säästäminen tulee kysymykseen. Ja totta kai sitten vesimittarit, paloilmasimet, pelastuslain vaatimat muutokset, että tulee paloilmasimet taloyhtiön vastuulle, kun ennen ne oli huoneista asukkaan vastuulla, niin tämmöiset asiat todellakin vaikuttaa myös rivariin. No mä tartun tuohon säästöpotentiaaliasiaan, että varmaan kun teette tarjousta, niin kuinka tarkan harukat ne pystytte antamaan, että mikä tämä teidän ratkaisun säästöpotentiaali sitten tietyssä taloyhtiössä on ennen kuin se hankintapäätös tehdään siellä? Kyllä, siis kymmenien ja satojen eurojen tarkkuudella, että tuhansistahan tuossa puhutaan, mutta kyllä ne mun laskelmat, mitä niistä tehdään, niin kyllä nyt hyvin tarkkoja on. Toki täytyy myös ymmärtää se, että se on se potentiaali, mikä me nähdään meidän laskutoimitusten perusteella. Sittenhän loppuviimein se, että mitä siellä taloyhtiössä tapahtuu, esimerkiksi paljonko lämmintä käyttövettä sanasta lasketaan, niin se on taas semmoinen, mikä ei ole tietenkään taas sitten. Tai jos joku pitää sitä ikkunaa auki, niin sehän menee. Se ei ole niin välttämättä hallittavissa oleva asia muuta kuin taloyhtiö on myöskin omilla toimilla. Mutta kyllä sen potentiaali, että paljon pystyy säästämään, niin sen pystyy laskemaan hyvin tarkkaan. Joo, tähän lisäisin vielä sen, että lähtötilanteen tarkka kartoitus on haastava ja usein epätaloudellista tehdäkään. Ja lähtötilanteestahan riippuu hyvin paljon se, että mikä on sitten se prosentuaalinen säästö. Joo. Onko jonkinlaisia, täällä on nyt yleisökysymys, onko jonkinlaisia kohteita, joihin tämä ei sovellu? Kaukolämpö pitäisi ehkä olla ainakin siellä. No joo, sitten taas vesimittarit ja muut asiat pystyy tekemään semmoisenkin, mitkä ei ole kaukolämpökohteita. Mä sanoisin, että näitä taloyhtiöitä, mihin ei sovi, näitä on Suomessa äärimmäisen vähän. Ne on semmoisia taloyhtiöitä, mistä ollaan äärimmäisen hyvin kartalla, että mitä siellä tapahtuu. Siellä on ollut vuosia sama huoltomies, joka tietää täsmälleen, miten siellä toimii. Siellä on ehkä jossain kohtaa tehty myös sisäolosuhdemittaukset, tiedetään paljon, siellä on todellinen olosuhde. Jos kaikki taloyhtiöt toimisivat optimaalisella tavalla, niin tätä palvelua ei tarvittaisi. Mutta me tiedämme, mikä Suomen kenttä on. Henkilöt vaihtuu, on paljon erilaisia haasteita, järjestelmiä menee rikki, niin se data, mikä niistä taloyhtiöistä on saatavilla, se niin kuin myöskin osaaminen, mikä niillä ihmisillä on, ketkä niitä taloyhtiöitä pyörittää, niin se on koko ajan niin kuin myllerryksessä. Vähän semmoinen kuin kaosteoria, että järjestelmä ei ikinä mene kasaan päin, vaan se ennemminkin pyrkii hajoamaan. Niin. No, täällä ei kukaan muistanut sitä kysyä, niin minä kysyn, miten tämä hinnoitellaan? Onko tämä kertainvestointi vai kuukausimaksu vai näiden yhdistelmä? Näiden yhdistelmä. Tähän kuuluu laiteinvestointi. Laitetaan rakennusautomaatiot, laitetaan huoneanturit. Jos on vesimittaripalveluista kysymys, niin vaihdetaan tarvittaessa vesimittareita. No sitten taloyhtiön omia sen jälkeen. Kyllä. Ja sitten kuukausimaksu sen päälle, millä me palvelua pyöritetään meidän algoritmia, tarjotaan tukea, tehdään säästöä. Joo. Uskaltaako sanoa, että mihin harukkaan se niin kuin menee huoneistokohtaisesti? Järjestelmät tietysti, kuinka paljon sinne laitetaan rautaa, niin se vaihtelee, mutta kyllä.
niin kuin paljonko tämä nyt sitten kuluttaa? No esimerkiksi tuo kaukolämmön optimointi, Toolsmart Energia, niin 6 € kuussa per huoneisto on maksu. Ja mä otan sen tosiaan noissa laskelmissa huomioon, että taloyhtiön pitää saada säästöä siitä enemmän, mitä se palvelu maksaa, että pitää olla säästöpotentiaali, mitä lähdetään tekemään. No niin, mahtavaa. Kiitoksia. Olemme käyttäneet aikamme.